Löstijärvi. Aika hauska. Oh. Kyllä on niin paatia nääni, vaikka on kymppitumia, niin vakio paatia nääni, että ei nähdä sitä kyllä muutu miksikään, vaikka on eri takapöntö, niin ei mihinkään. Täällä vaan hurjastellaan ja muuta. Ja liekin palaa. Joo. On se hiljainen. Joo. Sitten se oli pari tuntia oli suolassa. Kuva, sitten. Kalaa sitten syödään. Joku väittää, että mä en ikinä kalaa syö. Tää mä tässä kalaa syö. Ei mitään. Mikähän tää kalan merkki nyt oli? Hauki. Hauki. Vihreä terveisiä. Mä olen sinne. Hauki, mä ostin jo. Sun vedä tohon. Näin. Noin, niin. Kyllä. Hyvä. Joo. Kyllä. Hippa polton tupakin. Joo, tässä pistetään asuntovaunua tulille. Tällä kertaa ydinsähköllä. Joo. Onko täällä asti ydinsähkö? Ei vaan se. Mulla on muuten tommonen pistoke muuten, jos tarvit, niin ihan uusi. Joo. No joo. Niin saa tehdä toisen johdon. Vaikka vähän pitempään tehdä koko homma. Ei tätä tämmöisen jatkojohtajan muuta. Niin joo. Se on kyllä hyvä sanoa. Jostain... Mikä se perkele me käytiin siellä Ylöjärven suunnan, se iso kauppa, rautakauppa kanssa? Niin sieltä on sitä jostain ihan tuosta metrijohtoa 16 ampeeri. Joo. Kumikaaperia, niin... Pistoturpa siihen tehdä, niin... Niin niin. Homma toimii. Remonttia on tehty. Jaha, jaha, jaha. Jääkaappi vielä. No. Jaha, jaha. Laitaa on vedetty poikkeelle. Jaha. Kyllä. Lähteekö tulille? Käytännössä katsoen pitäisi lähteä. Joo. Se on niin säädetty, että se on 3,6 astetta. Okei, okay, joo. Kyllä se karja pitää kylmänä. Sieltä tulee teosto MP3-sta. Illeiken. Grillin sytyttämistä, muistakaa vanhat videot yhden tulitikun taktiikalla. Katsotaan mitä sitä tulee. Täällä on taas puotien kyllää. Täällä on pilskettä ja meininkiä. Joo. Mitähän tästä nyt tulee? Vähän huonolta näyttää. Vei sitä bensaa nyt. Ei se pala, perkele. Tuulee pitää tänään ja kattoo.
Joo, katsotaan nyt. Katsotaan tässä taas harjoittelu meininkiä. Ei hyvältä näytä. Yleisöä liikaa. Honda 500. Jaha, kukas arvon katselijat tietää mitä tässä on? Siinä on kahta laatua. Ja mikä tämä on? Täältä on mitään piikit. Piikit. Mitä näillä tehdään? Ja mikä toi on? Siinä on tämmönen niin aura ja sitten siinä on kahvat. Ja tommonen noin. Kyllä, kyllä. Ja paaleja syntyy. Kyllähän siitä sitten lähtee. Pystytaktiikka on paras taktiikka. Partiopojat sirottelee eri lailla. Mä teen mitä mä haluun. Jes. Otin meidän omat välineet. Oli liekin heitin tommonen pieni mukana. Kaksi suutinta. Tulee semmonen 5 sentin liekki sieltä. Jes.